Minä olen Viikaten Vilho ja minä puhun teille kauhuelokuvista. Ja tänään meillä onkin erittäin kauhistuttava kauhuelokuva nimeltä The Living Dead at the Manchester Morgue. Oi. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Jorge Grau ja se tehtiin vuonna 1974. Pääosassa on Ray Lovelock muun muassa ja tää on italialais-espanjalainen tuotanto. Mutta niin tää kuvattiin kuitenkin kokonaan Englannissa, mikä oli siihen aikaan hyvin poikkeuksellista. Tässä haluttiin saada tämmönen ekologinen sanoma sitten tässä, että tässä on päähenkilön tämmönen äijä, joka matkustaa, oliko se Lontoosta Liverpooliin, mutta matkustaa enimmäkseen kuitenkin maaseudulle. Ja siellä sitten törmää sattuisi äijiin, tai ensinnäkin se törmää siihen yhteen muijaan, joka tulee onnettomuus, ja sitten ne niinku vähän yhdessä joutuu sitten matkustamaan tätä matkaa. Sitten ne törmää semmoiseen pikkukylään, tai pysähtyy sinne, ja sitten siellä on semmoisia maatalousministeriön äijä, joka tekee koetta tämmöisellä koneella, mikä lähettää sellaista jotain säteilyä kautta ultraääntä maahan, minkä tarkoituksena on tappaa kaikki tuholaiseläimet maanviljelyksiltä sitten niin kuin ihan vaan tämän äänen avulla. Mutta ne eivät arvanneetkaan, että tämä laite, se herättää kuolleet eloon todellakin. Holy shit, vittu mikä uskomaton sivuefekti kyllä, mitä ei kyllä niin kuin kukaan osannut ajatella. Tämä on siis tehty rahastaan ton Night of the Living Deadin menestyksellä. Tämä on tehty vain 6 vuotta sen jälkeen. Toisin kuin Night of the Living Deadissä, tässä elokuvassa on värit. Ja toisin kuin Night of the Living Deadissä, tämä on siinä vähän, mutta tässä on niinku oikein kunnolla koppakaupalla myös gorea tässä elokuvassa. Ai saatan. Jos puhutaan 70-luvun eurohorrorista, niin tää on kiistatta kyllä niinku ihan siellä niinku kärkikastissa. Tässä on tunnelma äärimmäisen ahdistava. Sitä tukee hieno tämmönen ambienssi musiikki soundtrack. Se ei ole kovin melodista, mutta sellaista ambienssia, niin kuin uhkaavaa ambienssia. Ja sen lisäksi tässä, niin kuin sanottu, tässä on gorea, nämä zombiet on niin kuin, siis ne on ehkä tällainen vastakuulta, ne ei ole välttämättä niin mädäntyneeksi maskeerautu, mutta on ne kyllä tosi gruesome. Ja se, miten ne tappaa tyyppejä, niin se kytältä revitään silmä päästä ja jumalauta ruumishuoneella, tai siis se sairaalassa, se sairaanhoitaja, tissit revitään irti. Ja siis tää on niin kuin ihan, siis täysin pöyristyttävää actionia, jos ajattelee vuodelle 74, siis paljon ennen kuin Romero teki sitten jatko-osan Night of the Living Deadille, eli Dawn of the Dead, mikä tavallaan niin kuin oli yksi näistä elokuvista, joka toi sitten tämmöisen splatter-viihteen mainstreamiin, mutta huomatkaa, tää on tosiaan tehty 4 vuotta aikaisemmin kuin Romeron Dawn of the Dead. Mutta tää ei nyt välttämättä pistänyt splatteria maailman kartalle, eikä nyt välttämättä Jorge Grautankaan. Mutta kyllähän tää on aika tunnettu kulttielokuva. Ja siis pessimistinen elokuva, ahdistava elokuva, synkeä elokuva ja siis ilman muuta viihdyttävä elokuva. Mä antaisin helposti 4 tähteä tällä kyllä, The Living Dead at the Manchester Morgue. Kannattaa ilman muuta katsella, jos vaan siihen mahdollisuus tulee. Mulla on tässä tää vanha filmifriikistä, kun semmonen joskus oli Tampereella, usko tai älkä. Oli muutaman kuukaudella Tampereella oli filmifriikki. Ja sieltä ostin hintaan 19 € tämän Anchor Bayn Special Edition DVD, missä kuvanlaatu on aika hämärä. Mutta sitten tuli Synapselta tuli uusi aivan mahtavan upea sliparilla varustettu Steelbook. Kattokaa mikä magnificent piece of art tämä on kyllä. Niin kuin, tämä on huikeeta settiä. Tämä sisältää paitsi elokuvan sekä DVD:llä että Blu-raylla, mutta se sisältää myös soundtrackin kyllä. Siinä on tunnelmallista semmoista jatsahtavaa musiikkia, taustamusiikkia sitten, että sitä voi kuunnella viinilasin kädessä pimenevin ja iltoinen kyllä, että niin kuin näin. Sitten täällä on Vihkonen elokuvan teosta, joo, ja sitten tämmönen upea mahtava minijuliste sitten kyllä. Ja siis niin kuin täytyy sanoa, että tässä julkaisussa, mikä Synapselta on, niin kuvanlaatu on aivan älyttömän kirkas, että niin kuin siis voisi jopa luulla jossain kohti, että katselee
Ultra HD-kuvaa, mutta se on Blu-ray ja tota noin, niin, siis äärimmäisen hyvin masteroitu kuva, että niin kuin, siis 4 tähteä elokuvalle ja tälle julkaisulle kyllä niin kuin, saa, niin kuin varmasti 5 tähteä kyllä irtoisi. Kyllä. Ehkä jopa voisin harkita elokuvalle enemmänkin, tai sanotaan vahva 4 tähteä voisi olla tämä Living Dead at the Manchester Morguein tuomio sitten, kyllä. Todellakin suosittelen, kattokaa ihmeessä, tämä on Vilholta suositus ja me palaamme huomenna Halloween kauhujen pariin. Moro.